No niin, oikein räiläkästä aamua, lauantaita sellaista, ja täällä ei saada nyt, mutta ukkosia on luvattu. Ennustettu ukkosia, mahdollisia ukkoskuuroja on ennustettu, ja täällä sitä vaan mennään, kuinka täällä tuulee, videolle. Reppu selässä, petankikuulat matkassa, en ottanut kuvaustalustoa kunnolla messiin. Tän otin vaan messiin tän kameran, pikkukameran, mitään muuta en ottanut messiä kännykäihin. No avaimet tietenkin, että kotiin pääsee, mutta mitään muuta mä en ottanut ja petankikuulat. Siinä on mun kalusten nyt matkassa ja otin mä nyt faninumeronkin, mutta ei siitä sen enempää, niin täällä mennään. Katsellaan, minkälainen olo on, vähän semmonen täyteläinen olo, kun tuossa hetki sitten vedettiin pullaa kahvin kanssa naamariin niin saatanasti, niin on vähän täyteläinen olo oikein maassa kiertää. Elimistö huutaa hoosiannaa, mutta ei siitäkään sen enempää. Oikein möyrii maassa, että huhhuu. Kyllä kirvelee mahaa nyt, kun vedettiin pullaa aika lailla. Siitä on video tulossa. Siitä on vielä kyllä video tulossa, sit kun se uppaantuu, kun mä jätin sen uppaan sen videon sinne. Kyllä sitä video tulee vielä, kuinka pullaa vedetään naamariin. Mutta ei tässä sen ihmeempää, niin mä jatkan matkaa ja katselen näkyllään, miten tää lauantai tuo tullessaan vai tuoko se yhtään mitään. Mä sanoisin tälle viikonlopulle 3-5 näihin kuin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.